Moi. Mä en tiedä, kuinka moni mun videota katsoo. Kyllähän niillä löytyy katsojalukuja ja kuinka moni mut tuntee. Kautta kuinka moni jo seuraa TikTokissa. Mutta sellainen normaali työssä käyvä isä. Ja voisin kutsua itseäni totuuden etsijäksi. Ja yritän tätä maailmaa havainnoida objektiivisesti. Isolla aikajanalla niitä muutoksia. Ja mä kirjoitin itselle lapun taas, johon mä laitoin ne highlightit, mitä mä haluan käsitellä tässä videossa. Ja mä tiedän, että tätä videota katsoo hyvinkin tutut henkilöt. Ja en osaa sanoa, mitä mieltä sitten he ovat asioista, mitä sitten tuloa näissä opeteltua. Mutta ensimmäisenä niin tuloa mieleen, että nyt tämä tämänhetkinen tilanne, eli tänään on tosiaan 10. päivä 8.2021, niin on aika mielenkiintoinen, jokainen varmaan tietää, mitä nyt on tapahtumassa. Ja mitä niin kuin isosti tapahtuu ja mitä sitten pienesti tapahtuu. Eli uutisissa, uutisajasta, uutismedian ajasta, varmaan noin 85% käytetään koronaa ja loput prosentit sitten niihin muihin asioihin. Ja joitakin vuosia sitten lapsille lisättiin niin sanotusti oikeuksia, eli jonkin tason lasten oikeuksia, muutoskampanja silloin oli menossa. Mä hirveästi en sitä asiaa silloin miettinyt, enkä sitä ole sen kummemmin selvittänyt, että mitä kaikkia muutoksia siellä on tapahtunut. Se on hyvä, että lapsille tulee lisää oikeuksia ja pitääkin olla niin, koska ihmiselämä on arvokas ja sitä pitäisi suojella. Mutta heille tehtiin sellainen päätös, että yli 13-vuotiaita lapsia niin ei tarvitse vanhempien saattaa lääkäriin tai olla mukana missään hoitotoimenpiteistä. He on niin kuin kyllin vanhoja itseä lohduttamaan ja pitämään itsestään huolta. Ja tämä oli aika mielenkiintoinen päätös. Ja mä en tiedä, mikä sen päätöksen taustana on ollut. Että jos vaikka lapsi loukkaa itsensä kouluaikana tai jotain, niin kyllä sinne vanhemman on lähdettävä työpaikalta. Ja mielellään lähteekin auttamaan sitä lasta. Mutta kouluvakuutus ei kyllä korvaa sitä sun työajan menetystä siinä kohtaa. Se on niin kuin omasta pussista, koska on tehty tällainen vakuutusyhtiöiden myönteinen päätös, että vanhempien sivukuluja ei korvata, eikä työstä poissaoloaikoja korvata. Piste. Ja se oli mun mielestä aika kummallista, koska 13-vuotiaita tai vanhempia on eri tasoisia. Ja osa kyllä pärjää. Ja osa ei pärjää. Mutta nyt tätä päivää kun miettii, kun siitä on joitakin vuosia, niin se hyvin sopii nyt tähän uuteen suositukseen, että yli 13-vuotiaita aletaan rokottaa. Massarokottaa. Eli kaikki rokotetaan. Kyllä niiltä kysytään sitä siellä tilanteessa, että haluaako rokotteen vai ei. Ja rokotehan on vapaaehtoinen. Ja lapsella olisi hyvä olla oikeanlaista tietoa myös sitten sivuvaikutuksista rokotteessa, siitä, että kuka on vastuu sitten niistä. Mutta se sopii hyvin nyt tähän kohtaan, kun tuli tämä, että yli 13-vuotiaat ja 13-vuotiaat tullaan rokottamaan automaattisesti nyt, kun kai tuo välimaasto on sitten jo rokotettu. Eli 13-vuotiaasta ylöspäin sinne 65-vuotiaisiin ja vanhempiin, niin kaikki kai sitten on jo rokotettu, kun tämän tuli tämän lapsille sitten jakamaan.
Herää kyllä kysymys, mikä, miksi on kiire ja mikä tässä on nyt juttuna tässä hommassa ja onko näillä jotenkin tekemistä toisilleen, kun katsoo sellaista pitkää aikaväliä ja sen aikavälin poikkeavia tapahtumia, niin poikkeava tapahtuma oli silloin tämä lastenmuutos, koska siihen asti isät ja äidät oli velvollisia yli alle 18-vuotiaista pitämään NS-huolta myös sitten sairaalassa ja niille korvattiin myös työssä poissaolokulut sitten. No, nyt sitten, tämä oli vain tällainen lyhyt ajatus aiheesta ja siitä, että kuinka convenient, eli kuinka sopivaa se on tähän ajankohtaan tämä päätös. Sitten mulla heräsi sellainen kysymys tässä samalla, ja olen miettinyt sitäkin pitkään silloin aina, kun kerkii asioita miettimään, eikä arki vaan rulla koko ajan kuvaa eteenpäin. Niin yksi on sellainen, että maski on todettu lapsille haitalliseksi. Eli jos lapsi käyttää maskia, niin aivojen kehitys häiriintyy. Ja tämä ei ole mitään valemediaa, vaan tämä on tutkittua tietoa. Ja siksihän sitä ei ole suositeltu lapsille. Ja nyt sitten kumminkin tämä rokote on hyväksytty lapsille, vaikka ei sitä ole hyväksytty oikeasti kenellekään. Niin herää kysymys, että taas tällainen, että minkälainen tasapaino tässä asiassa on. Eli maski on haitallinen, rokote ei. Aika mielenkiintoista. Eli ilmeisesti tosi turvallinen on tämä. Nyt sitä, mitä lapsille lähdetään piikittämään. No, mennäänpä sitten seuraavaan aiheeseen. Eli tää vähän pomppii tää video. Ja jos joku jaksaa katsoa, niin hyvä. Jos joku ei jaksa katsoa, niin pistää stoppia ja vaihtaa parempaa. YouTube on täynnä hyviä videoita, mihin on paljon mukavia juttuja ja tulo elämä onnelliseksi ja saa nauraa. Ja sitä kyllä kannattaa välillä katsoakin. Ja on hyviä korjausvideoita ja sitten on tällaisia ajatteluvideoita, että ajatellaan asioita ääneen ja julkaistaan sitten se video eteenpäin. Ja tänä päivänä, tällä hetkellä, niin mä teen nyt sellaisen videon sitten, että kun mä oon tässä luonnos, pikkusen tiputtaa vettä tuolla pihalla, istun mun samaras, niin mä oon miettinyt sellaista asiaa varmaan jo viimeisen parikymmentä vuotta, että miksi ihmisten välille luodaan konflikteja? Onko kukaan muu miettinyt asiaa? Yleisesti ottaa, jos sä tapaat ihmisen, niin sen toisen ihmisen kanssa on helppo olla, mukava olla. Annetaan molemmille tilaa omille ajatuksille ja omille mielipiteille. Ei ole oikeasti sitä oikeata ja oikeasti sitä väärää. Ja miksi ihmiskuntaa, miksi valtioissa, miksi täällä maailmassa media, miksi meitä jaetaan kahtia? Ja nyt otetaan taas sitten se mun pitkän aikajanan ajatus. Eli kun katsoo asioita pitkällä aikajanalla ja poistaa sieltä ne pienet asiat ja ottaa niitä isoja asioita, mitkä on sen aikajanalla. Ja miettii sitten niiden isojen asioiden välisiä yhteyksiä. Eli miksi meillä on aikanaan keskiajalla ollut kirkko, joka on ollut omaa mieltänsä ja omasta mielestään oikeassa siitä, että noidat kuuluu polttaa roviolla ja saatanan palvonta, mitä ne tekeekään, noitutta harjoittaa, kerää mettistä erilaisia kasveja ja yrttejä ja juottaa niitä sairaille ihmisille. Niin se on väärin. Heidän kuuluu silloin polttaa. Ja silloin oli ihan selvä kahtiajako, eli oli kirkko ja heidän myönteinen tietty porukka, ja sitten oli kansa, joka eli metsästä ja auttoi toisia rakkaudella toisilleen, toisiaan vastaan, toisiaan kesken. Elettiin rakkaudessa ja autettiin toisia. Mutta meillä oli kumminkin tällainen iso media, kirkko, joka aiheutti sitten ihmisille tuskaa. Tätä ennen ollut kaiken näköistä muuta. Varmaan joku, joka tietää historiasta paremmin, niin osaa katsoa vielä kauemmaksi näitä asioita. Mutta tämä on nyt ensimmäinen esimerkki. Sitten on toinen esimerkki. Olen kirjoittanut ne talteen kanssa tuon. Suomessa
on ollut sisällissota, niin kuin kaikki tietää. Meillä oli kahta värimerkkiä hihoihin, oli valkoista ja punaista. Valkoiset oli omastaan mielestään piru oikeas ja punaiset oli omasta mielestään piru oikeas. Ja heille luotiin, jostain syystä joku loi heille tällaisen kahtia jaon. Että ihmiset ei ollutkaan enää ihmisiä ja kavereita keskenään ja auttoi toinen toisiaan. Vaan ihmiset olikin enää vaan punaisia ja valkoisia, rankasti, tarkasti jaettuna kahtia. Siellä oli välimuoto ja ne pärjäsi toistensa kanssa, mutta oli ääriryhmittymät. Punaiset puolusti ittiä omasta mielestään, valkoiset puolusti ittiä omasta mielestään ja ne oli omasta mielestään kaikki oikeas. Mutta kuka loi sen tilanteen? Mitenkä se tapahtui se luominen tälle tilanteelle? Mistä se lähti tämä koko homma? Niin se on aika mielenkiintoista. Miettikää sitä. Koska kyllä kaikki lähtee jostain, ihan varmasti. Kaikki lähtee vyörymään jonkun päätöksestä. No, sitten meillä on vaikka nyt, en mä tiedä onko tämä nyt hyvä vai huono esimerkki, mutta meillä on niinku tämä Israel-Palestiina-konflikti. Toisten mielestä he on luvattuja maan oikeutettuja kansalaisia ja saavat ottaa haltuun palestinalaisten maat. Palestinalaisten mielestä he on sillä alueella olleet ja he saa asua siinä ja heitä ei tarvitse ajaa pois sieltä eikä tappaa. Heillä on luotu konflikti ja sitä ylläpidetään tiettyjen henkilöiden toimesta. Miettikää tätäkin. Se on luotu konflikti. Siinä on jaettu kahtia alue. Osa on sekä molemmin puoli. Voi olla, että palestinalaisia käytöisi Israelissa ihan rauhanomaisesti. En tiedä, käykö toista päin. Veikkaan, että ei. Mutta se, että kuka se on luonut, miksi se on luotu, mikä sen tarkoitus on, onko se sotateollisuus, joka sen takana on. Sotateollisuus on hirveä kokoinen rahasumma, mitä Israelissa laitetaan siihen kehittämiseen ja valvontakoneistoon ja kaikkeen muuhun. Ja he ovat nyt tälläkin hetkellä edellä näissä tietyissä asioissa, muun muassa tässä korona-asiassa ja lajittelussa, että ihmiset lajitellaan kahtia, eli on rokotetut ja ei-rokotetut. Ja tällä hetkellä se on myös Suomeen tulossa, eli meitä on rokotettuja ja ei-rokotettuja. Eli on luotu keinotekoinen kahtiajako ihmisten välille. Ja tässä tapauksessa on rokotepassi, jolla todistetaan se, että oletko rokotettu vai et. Sitä miettii taas tätäkin, että miksi tällainen on tapahtunut, miksi ihmiset jaetaan kahtia, joilla ei ole passia, ei pääse elokuviin tulevaisuudessa, meipi, joissakin maissa ei pääse. Joissakin maissa ei pääse erilaisiin tapahtumiin, kun ei ole passissa aktiivista rokotetta. Et pääse maasta toiseen, eli vapaa liikkuminen Euroopan sisällä on rajoitettua. Suomen perustuslakihan takaa suomalaiselle, Suomen kansalaiselle vapaa liikkuvuuden sen omassa maassa. Ja sitä mikään muu lakipykälä ei voi estää. Eikä mikään muu muutos. Perustuslaki on niin vahva laki, että se on alun perin luotu meidän kansalaisten turvaksi. Meitä kansalaisia suojelemaan valtiollisten päättäjien ja diktaattorien toiminnalta. Se, että Suomessahan ei tällä hetkellä ole sellaista systeemiä, jolla pystyttäisiin varmistamaan, että mennään perustuslain ajatuksella, perimmäisellä ajatuksella, niin sellaistahan ei mun ymmärtääkseni ole. Vaan se on sellaista huuhaa diplomaatiaa. No, mutta edelleen, kuka luo kahtiajakoa ja miksi? Ja mitä siitä kukin saa? No, tässä koronahommassahan saa lääkeyhtiöt hirveät rojaltit, pääjohtajat raapii muniansa pahamalla. Kaikilla on hauskaa, paitsi niillä, jotka maksaa sen verois. No, sitten meillä on ollut sellainen tosi paha kuoppa kanssa tässä historiassa. Okei, iso kuoppa, iso poikkeus siinä aikajanalla, jolloin tiettyä kansanryhmää vainottiin hyvin voimakkaasti ja se oli täysin väärin. Ja jokainen tietää, mikä se tapahtuma on ollut. Iso kansanryhmä ja toisella puolella iso kansanryhmä.
Ihmiset jaettiin silloinkin selkeästi kahtia. Ja eräällä henkilöllä oli vielä hirveä halu saada ihmiset saman mittaisiksikin. Melkein siis. Kaiken näköistä typerää. Mutta tässä taas herää kysymys, että miksi luotiin kahtiajako? Yksi ihminenkö sen muka sen asian aiheutti? Silloin jokainen, joka oli sen yhden ihmisen puolella, oli omasta mielestään oikeassa. Ajatelkaa. Ja sitten samanaikaisesti ne, joita jahdattiin ja kerättiin tarhoihin ja mitä kaikkia kamalaa niille tapahtui, niin he oli omasta mielestään kans oikeassa. Eli heillä, he on niinku ihmisiä, joilla oli niinku oma elämä ja oma tarkoitus ja sitä pistettiin niinku lakiaksi. Ja se on kyllä aika hurjaa. Silloin oli selkeä kahtiajako. Jaettiin kansa keskeltä. Toiset lähti sijoitukseen ja toiset valtas niitä kämpät. Kuka loi, kuka hyöty ja miksi? Miksi tällaisia tapahtumia tässä maailmassa on? Tämä on sellainen hauska juttu. Video on nyt kestänyt joku 16 minuuttia. En tiedä, jaksaako kukaan tätä katsoa. Jos tämä joku jaksaa katsoa, niin kommentoikaa nyt ihmeessä. Ajatelkaa itsekin näitä asioita. Ja miettikää näitä asioita. Avakkaa niin kuin mieltänne maailmalle. Mä tiedän sen, että arki on kovaa. Arjen sisällä ei monikaan kerkeä pysähtymään. Ja hyvä, jos ajattelemaan asioita niin kuin sellainen syvällisesti. Mutta niin, sitä aina niin kuin miettisi semmoista rauhaa kansojen välillä. Meillä on mahtavaa tekniikkaa nykyään, on älykelloja, jotka huolehtii. Meillä on älypuhelimia, jotka huolehtii. Meillä on kaikki älylaitteita, jotka huolehtii. Meillä on jopa oma avaruusasema tuolla kiertämässä tätä planeettaa. Ja siellä eletään veljellisesti. Niin miksi sellainen veljeys on mahdotonta tässä maailmassa, niin sitä niin kuin herää on iso kysymys, mikä on niin kuin juttuna, että miksi ei niin kuin onnistu tässä maailmassa, että oltaisiin niin kuin kaikki veljeä toistemme kanssa. Niin se ei tietyistä tapauksista onnistu. Meillä on siinä yksi iso ongelma ja se on raha. Mä väittäisin, että kaikki nämä tapahtumat, noirat ja kirkko, sitten se kansan vaihtaminen siellä Saksassa ja muissa tietyissä maissa. Siihen sisältyy tietyt maailmansodat. Suomen sisällissota hyvinkin lähellä sitten aikaa, pienellä tässä lyhyellä aikajanalla. Punaisia ja valkoisia. Israel-Palestiina. Ja moni muu maa, mitä mä en tässä edes osaa kertoa. Koska tämä, tämä media, mitä meille media suoltaa meidän naamalle, tuputetaan, kun me katsotaan uutisiakin, niin jos 85% on koronaa, niin 15% jää muulle, 5% säälle ja 10% muulle. Niin mikä siinä on niin kuin väärässä? Mikä siinä on niin kuin väärin? Ei niin kuin voi ymmärtää tätä hommaa. Kun maailmassa kumminkin tapahtuu koko ajan paljon muuta. Ihmisiä kuolee edelleen nälkään tietyissä maissa. Afrikan tietyissä maissa kuollaan nälkää edelleen. Varmaan monissa muissakin maissa, mä en osaa sanoa. Meillä on ihmisillä monenlaista hätää täällä maailmassa, monenlaista epätasa-arvoa. On epätasa-arvoa miesten ja naisten välillä ja samaa sukupuolta olevien välillä ja kaikkien muiden välillä epätasa-arvoa. Joissakin, siis monissa maissa on monenlaista kummallisuutta, johonkin tulee vettä kaatamalla, että talokin tippuu vuorten rinteiltä. Ja siellä oma hätänsä. Ei niistä mitään puhuta. Miksei? Miksi meillä vaan niinku, miksi meitä vaan niinku, en mä nyt tiedä aivopestää, mutta miksi meille anneta niinku enempää dataa?
Miksi meidän pitää niin kuin itse onkia se data tuolta internetistä ja yrittää saada sitä selvä? Ja tässä tullaan vielä sellaiseenkin asiaan, otetaan sekin nyt vielä tässä puheeksi, että kun meillä on tämä maksumedia, maksumuurimedia. Eli mä oon luonut justiin tässä tällä hetkellä, niin loin tällaisen käsitteen kuin maksumuurimedia. Eli meillä on STT, eli Suomen tietotoimisto, joka kerää dataa maailmalta ja jakaa sitä. Se saa sen muilta tietotoimistoilta tässä maailman kaikkeudessa, eli tässä maapallon päällä ja jakaa niitä toisille. Joku hallinnoi niitä jakopisteitä ja sitten niitä medioita ja ne julkaistaan sitten totuutena tai ei totuutena. Kyllä niilläkin on välillä sattunut vähän. Et sitten kun miettii sitä, että sitä tietoa hallinnoidaan ja sitä ei jaeta. Niin mä ymmärrän sen, että siellä on taas se raha kyseessä, eli jos mä haluan lukea jotakin paikallislehteen, niin ne kansaa koskettavat tärkeät uutiset voi olla maksumuurin takana. Sen takia, kun ei ole tilannut sanomalehteä tai et ole tilannut sitä digipalvelua, että voisit katsoa sitä sieltä. Mutta se, että sitten joskus on jopa sellainen, että sitä julkaisua et saa mistään muilta kuin sitä maksumuurin takia. Ja se on mun mielestä tämän suomalaisen ja yleensä maailmankokoisen demokratian kannalta niin mun mielestä aika huono juttu. Koska sitä osa näistä mun mielestä tärkeästä uutisesta, niin ne pitäisi julkaista ilman maksumuurisysteemiä. Kun mulla on semmoinen ajatus tästä, että mä tiedän, onko se jollakin lailla vahingollinen ajatus niin kuin rahaa vastaan. Mutta sellainen ajatus tästä, niin kuin tästä tulevaisuudesta, että ihmiskunta on joko tuhoon tuomittu, tai sillä on jonkinlainen mahdollisuus selviytyä eteenpäin. Uskottako? Siinä on niin kuin kahtia jako. En tiedä, onko tästä vähän dystooppinen näkymä, vai mitä se on. Ja tähän tällaista yksin puhelua. Mulla ei nyt ketään tässä, minkä kanssa mä voisin tästä asiasta keskustella, mutta mä kerron sen teille. Vähän niin kuin Karpo kertoi teille aikanaan asioita. Elää vielä. Mutta ei enää tee videoita. Karpoa tarvittaessa. Mutta se, että miksi tämä... Miksi? Aina isoja kysymyksiä. Miksi? Ihmiset pitää sitä normaalina. Jotkut ei pidä asioita normaaleina, vaan haluttaisiin muutosta niihin tiettyihin asioihin. Niin. Jos ajatellaan tulevaisuutta, ajatellaan, että ihmisillä olisi tasa-arvoinen siinä maailmassa. Semmoinen kuin Star Trek, Next Generation ja Kapteeni Picard ja muutama muu Star Trekin versio. Miksikä niitä nyt kutsutaan? Kumminkin kertoo tulevaisuudesta, eli skifinä. Ja skifia on aina luonut tulevaisuutta. Ja skifistä on saatu ajatuksia joko rahan pyörittämiseksi tai muuhun. Mutta sitten kun ei olekaan kyse rahasta, niin miten sitä pystytään sitä maailmaa muuttaa niin kuin hyvällä tahdolla ja rakkaudella? Kun meitä on niin paljon. Muutama ihmisen kanssa pystyy lähellä olemaan ok, mutta sitten niin kuin äsken puhuttiin, niin sattuu niitä kaikennäköisiä kahtiajakoja ja sitä alkaa tapahtua. Niin siinä sarjassa pohditaan hyvin syvällisesti ihmisen luonnetta ja sitä pedon luonnetta ja sitten sitä sellaista luonnetta ihmisessä yleensä, että on hyvää tahtoa ja veljeyttä eri ihmisten, eri rotujen kesken. Siellä ei tavallaan rahalla enää ole käsitettä. Tavaroita luodaan replikaattorilla. Atomeista, järjestellään atomit uudestaan järjestykseen ja saadaan ruokaa pöydälle. Ja ne tehdään meidän jätteestä, mitä ne siellä paskantavat sitten siellä avaruusaluksessa. Kautta kasvatetaan sitten. Mutta tämä replikaattorihan on kopioja, mutta kumminkin. Että tavallaan siellä on sellainen hyvin, sielläkin soditaan niissä Star Trekin jaksoissa, mutta siellä pohditaan sitä ihmisyyttä hyvin syvästi. Ja siitä, että ihmisillä on niin kuin rauha tietyn ajanjakson jälkeen toistensa kanssa. Niin miten se voidaan toteuttaa sellainen rauha? Jos raha on meillä tässä semmoinen kipukohta. Koska rahahan
99,9% tekee ne asiat, mitä äsken kerroin. Eli kirkko, hyvä asia nykyään, mutta siis paha asia joskus aikanaan. Erilaiset kansanjaot eri mais ja maailmalla ja niiden väliset konfliktit. Ja miten me saadaan ne pois? Niin onko se, että otetaan se raha pois sieltä? En tiedä. Mulla ei varmaan ole riittävästi sitä ääouta, älykkyysosamäärää, että mä pystyisin tätä miettimään niin, niin pitkälti sitä asiaa, että mitä sille voitaisiin tehdä, että sitä rauhaa meillä olisi täällä. Jos media jankuttaa koronaa ja siitä kahtiajaosta, ei siellä mistään rauhasta puhuta, rauha-aatteesta ja veljeydestä ja tasa-arvosta. Ei. Siellä puhutaan rahasta, rokotteesta, kaikesta muusta. Mutta ei siitä, että mitä me voitaisiin niinku kansana olla täällä maailmassa. Mikä olisi se tasapaino? Rauhan tasapaino. Onko se, että karataan sademetsää omina ryhminään ja eletään siellä munapaljasillaan? Kun sitäkin on niinku tullut mietittyä, että onko ainut tie jonkinlaiseen rauhaan ja sivistyneisyyteen poistua. Poistua tätä oravan pyörästä. Kokonaan. Kiskobussi. 14.33. Niin. Sitten meillä on kahtia, kun jaetaan ihmisiä, on lihansyöjiä ja ei-lihansyöjiä. Ja niistä on jokaisella omat mielipiteet ja ihan tieteellisiäkin mielipiteet ja hyvin loogisiakin mielipiteitä näistä asioista. Ja sitten meillä on sellaisia huonoja asioita tai hyviä asioita, vähän riippuu keneltä kysyy, niin on maatalous tai yleensäkin siihen liittyvät kaikki kemikaalit, eli kemikaaliteollisuus, mikä tekee meille kemikaaleja, mitä me tarvitaan ihan väkisin joka paikassa. Ja erästäkin kemikaalia, sen myynti kiellettiin. Mä en tiedä, päättyykö se jo kokonaan. Se siirtyi vai ammattilaiskäyttöön ja koulutettujen maatalousharjoittajien käyttöön sen aineen käyttö. En tiedä, muuttuko sen käyttö mitenkään sitten oikeasti sillä maatiloilla. Siitä en tiedä, en osaa sanoa. Toivottavasti muuttu. Tai omenatiloilla tai mehutiloilla, samoilla tiloilla, kaikilla niillä on käytetty sitä samaa ainetta. Ja nyt sitä ainetta sitten on ruvettu jakamaan kuntia kaupunkeihin, kun meillä on haittalajeja ilmeisesti maastossa tai minkä muun takia sitten ajetaan sitä myrkkyä sitten puistoihin, tienpientareille ja joka paikkaan sitten. Ja se myrkkyhän on semmoista, että se kulkee sen muurahaisen mukana sinne pesään ja tappaa porukkaa ja kaikki vihriä muuttuu ruskiaksi ja rikkaruohot kuolee ja se tullaan niinku kuollut siitä pinnasta sitten. Tähän nyt ei liity juurikaan mitenkään tähän videon pääaiheeseen, joka nyt on yleisesti ottaen se kahtiajako. Mutta kertoo siitä rahan voimasta, että jos sen rahan menekki pysähtyy jollakin tietyllä alueella, niin sitä rahan saatavuutta sille teollisuudelle, niin sillä pitää löytää joku muu reikä, johon ruvetaan ajamaan sitä myytävää tuotetta. Josta sitten jokainen saa sen elinkeinonsa tai oman arjen pyörittämisen sen rahan, että saa sitä ostettuinta puhelimen ja älylaitteita. Mutta se, että se raha etsii sitten, kun sille jostakin tulee seinä vastaan, niin se etsii sitten sen toisen paikan. Ja mä pidän nyt rahaa niin kuin yleiskäsitteen, ja kyllähän ne ihmiset on, jotka etsii sen reijän ja sen mahdollisuuden sieltä. Ja sitten sen bisneksen laajentamisen, mutta niin kuin raha yleisesti ottaen sen niin kuin on sitten se, niin kuin se käsite.
Ja tuota niin... Niin, niin. Tällaisia asioita, että... Raha. Kahtiajako. Tulevaisuus. Veljeys ja veljeysaate. Ehkä sellaisia täkejä, mitkä voisi kytkeä tähän videoon. Ajatus kaikkien kansojen välisestä rauhasta. Että kaikkia ihmisiä kohdeltaisiin tasa-arvoisena. Ehkä Euroopassa joudutaan miettimään sitä lapsi- ja lapsen oikeuskäsitettä uudestaan. Koska 13-vuotias on aika nuori. Sen ja 20 välillä tapahtuu paljon. Ja sellaiseen syvälliseen ajatteluun. Ei ehkä vielä sillä nuoruudessa sitten vielä pystytä. En mä nyt osaa sanoa. Mutta itse elin aika lailla pintaliitoa, siis nuorena. En mä ajatellut silloin mitään syvällisiä. Mä olin nuori. Ja elämä vei eteenpäin, joka on ihan hyvä juttu. Eikä silloin tullut mietittyä silloin enempää. Niin kuin ajatella enempää näitä asioita. Sitä vaan mentiin siinä arjessa ja yritettiin tehdä töitä. Ja tehtiinkin paljon töitä. Ja edelleen tehdään paljon töitä. Saa sitä toimintarahaa arkeen. Mutta eipä näitä mun videoita yleensä kukaan ole kommentoinut. Ja tuota, en tiedä, että kommentoiko tätäkään kukaan. Ja sanokaa, että onko tämä ihan tyhmää tällaisia kertoilla ihmisille. Haluaako ihmiset tällaisia videoita katsoa ja haluaako ne ihmiset niin kuin miettiä näitä asioita vai onko se turhaa se miettiminen? Viekö se iso pyörä ja se raha eteenpäin niin kuin mainoksia avulla maailmaa, siihen rahaa ja materialismiin ja unohdetaan se ihmisen henkisyys ja hengellisyys ja veljeys ihmisten välillä. Sellainen positiivinen rauha, hyvä tulevaisuus ihmiskunnalle olisi mun mielestä mukava juttu. Jätetäänkö se meidän lasten harteille sen asian muuttaminen? Vai onko se, meneekö tämä kehitys vääjäämättä teollisuuden ja rahan mukana eteenpäin? Koska eihän niillä mitään isoja rajoituksia ole. Suosituksia kyllä. Siellä on hienoa maisemaa. Metsä ja metsän kutsu.